Hei! Suun terveys on merkittävä osa ihmisen kokonaishyvinvointia. Mitä paremmin suusi voi, sitä paremmin sinä voit. Suuhygienian ylläpitäminen on käsien pesemiseen verrattavaa perushygieniaa, joka tulee oppia jo lapsena ensimmäisen maitohampaan puhjettua. Koska vieraat virukset joutuvat ihmisen elimistöön pääsääntöisesti suun kautta, on hyvin tärkeää, että huolehdit hampaiden ja suun päivittäisestä hygieniasta huolellisesti koko elämäsi ajan. Bonyf suuhygieniatuotteet kattavat koko perheen ennaltaehkäisevän suunhoidon tarpeet aina tuttikansasta senioreihin. Ennaltaehkäisevä kotihoito on edullisin tapa huolehtia omasta terveydestä, sillä tulee muistaa, että mikä tahansa bakteeri voi olla vaarallinen, mikäli se pääsee elimistöön. Suun hyvän kotihoidon ja puhtaan suun yksi kulmakivistä on oma hammasharjasi. Käytät sitä päivittäin ja haluat varmasti, että se on puhdas. Mutta tiedätkö, mitä harjassasi tapahtuu pesun yhteydessä? Tieteelliset tutkimukset osoittavat, että 100 haitalliset bakteerit ja sienikasvustot saastuttavat sitä jokaisen käytön jälkeen. Ja harjakset ovat niille mitä oivallisin kasvu- ja lisääntymisalusta. Mutta ei hätää. Sterile Brush -poretableteilla puhdistat ja desinfioit hammasharjasi kätevästi. Tiputa tabletti lämpimään veteen ja laita hammasharja lasiin siten, että harjaosa on kokonaan vedessä. Aikaa desinfiointiin tarvitset vain 5 minuuttia, mutta voit huoletta jättää harjan liuokseen myös yön yli. Käsittelyn jälkeen huuhtele hammasharja hyvin juoksevalla vedellä. Antamalla harjallesi desinfioivan porekylvyn pääset jälleen nauttimaan puhtaasta, raikkaasta harjauksesta. Sterile Brush -poretabletit soveltuvat luonnollisesti myös sähköhammasharjojen desinfiointiin. Ne ovat käteviä matkustettaessa ja oiva tehoratkaisu esimerkiksi tuttien puhdistukseen. Bonyf AG:n valmistamaan tuotesarjaan kuuluvat myös seuraavat ainutlaatuiset desinfioivat poretabletit. Helppokäyttöiset Junior poretabletit on tarkoitettu irrotettavien oikomiskojeiden, hammasrautojen sekä purentakiskojen ja hammassuojusten desinfiointiin. Usein huolellinenkaan päivittäinen puhdistus ei tuo toivottua tulosta, mutta Junior-tableteilla lopputuloksena on aina hygienisesti desinfioitu suukoje, joka on syväpuhdas laitteen mikroskooppisia huokosia myöten. Denture hammasproteesin desinfiointiporetabletti on, nimensä mukaisesti, nopea menetelmä hammasproteesien desinfektioon. Suun limakalvoa vasten oleva proteesin pinta toimii kasvualustana monenlaisille suuinfektioita aiheuttaville mikrobeille. Denture tuhoaa tehokkaasti näitä proteesien mikrohuokosissa pesiviä bakteereja ja tekee puhdistusrutiinista erittäin helpon. Bony Plus proteesin puhdistava poretabletti on erinomainen apuväline pitämään hammasproteesit uutta vastaavassa kunnossa. Jo 3 minuutissa se vaikuttaa tehokkaasti poistaen proteeseihin kehittyvää hammaskiveä, värjäymät ja plakin. Bony Plus ei vahingoita proteesin metalliosia ja mikä parasta, jatkuvalla käytöllä se estää pahaa hajua ja palauttaa proteesin säihkyvyyden. Bony Plus on moderni erikoiskiinnitys tahna hammasproteesien pysyvyysongelmiin. Nyt voit vaikka aivastaa vapautuneesti. Tahnan erityiskoostumus reagoi suun kosteuden kanssa ja kiinnittää proteesin erittäin tehokkaasti. Se muodostaa miellyttävän pehmeän tyynyn ikenien ja proteesin väliin. Poistettaessa Bony Plus tahna irtoaa levynä, ja ikävä raaputtaminen on enää historiaa. Bonyf-tuotteilla pidät huolta elämäsi tärkeimmästä ihmisestä kokonaisvaltaisesti. Nämä laadukkaat hammashoidon kotituotteet ovat turvallista, sveitsiläistä laatua. Suun ja koko kehon terveyden puolesta. Bonyf, ja hymyilet vapaasti.